Moi! Olin just lähtemässä kotiin täältä työmaalta, kun tuli ilmoitus, että on tullut vääriä materiaaleja tuonne työmaalle. Ja nyt mulla on mahdollisuus kirjata se muistiinpanoksi tänne meidän Broker Site Managerin, jotta mä voin sitten ketjuttaa sen eteenpäin työtehtäväksi. Katsotaan, miten se tapahtuu. Eli mulla on puhelimessa pikalinkki BSM-muistioihin, josta mä menen näin. Ja täällä ollessa mulla on mahdollisuus joko kirjata tai puheohjata tää teksti tänne näin, niin tehdään se puheohjauksella. Antilta tuli tieto, että tullut vääriä materiaaleja työmaalle. Selvitettävä, mistä kyse. Näin. Nyt järjestelmä nostaa tän mulle esille silloin, kun mä sitä tarvitsen, ja voin siitä sitten ketjuttaa se eteenpäin. Haluatko tietää enemmän? On meihin yhteydessä. Kerromme mielellämme lisää. Moi!